Oletteko huomanneet, miten tavallista on, että oikeisto sanoo vasemmistolle, että pysytäänpä tosiasioissa. Ja sitten kun me pysähdytään ja katsotaan, niin me huomataan, että hetkinen, miksi te pyydätte tollasia? Teidän kannattaisi olla helvetin hiljaa, kun te puhutte tollasista. Ja tästä hyvän esimerkin saa siitä, että jos me otetaan nyt tämän hetken rajakiista, niin siinä hyvin helposti nousee esiin semmoinen jännä teema. Itselläni nyt ei ole tähän hirveän voimakkaita mielipiteitä. Näen toki, että tämä on eskaloitunut sillä tasolla, että nyt jopa rajavartijat on vokeja. Ja jotenkin mennään sellaisella kierroksella, että kärnä kaikista ihmisistä edustaa jotain malttia, mikä on itsessään vähän huolestuttavaa. Niin me ruvetaan näkemään, että meillä on tämmöisiä ihmisiä, jotka tämän rajakistan yhteydessä rupeaa puhumaan siitä, että pysytään tosiasioissa, pysytään tosiasioissa. Tosiasia, että siellä on tilanne just niin kuin Anna Kontula sanoi, ja kun Anna Kontula kritisoidaan, niin keksitään päästä kaikki, entä jos ne olisi laukauksia, kun ne on ihmisiä, kun ne ei ole. Ja tämä koko tämä rajakriisin koko homma on nojannut siihen, että tyypit puhuu, entä jos sieltä tulee 600 000. Mä vois sanoa tähän mitään muuta kuin spartalaisen josin. Tosiasia on, että jos sieltä tulee 600 000, niin ihan sama, mitä me siellä rajalla tehdään siinä vaiheessa. Se raja vaatisi siinä vaiheessa sotilaallisen voiman käynnistämistä. Ei sitä hoidettaisi niillä protokollilla. Ja näin edespäin. Mulla itselläni ei ole hirveän voimakasta mielipidettä tähän rajakiistaan. Rehellisesti sanoen, I couldn't care less. Mutta mä näen silti, että kun me katsotaan sitä, että mitä siellä tapahtuu, ja kuka siitä antaa faktuaalisimman kuvauksen ja keiden versiot näistä on aina silleen, että niissä esiintyy jotain ei-silmällä havaittavia 600 000 tai jotain muuta tällaisia isoja numeroita kavereita siellä rajan takana ja kaikkea tällaista. Nyt ruvetaankin hetkinen. Oikeistolla on tämä ihmeellinen tapa spinnata. Tosiasiat on sitä, että jos sieltä ammuttaisiin rauhanlaukauksia, niin kuin mitä vitun laukauksia? Näytä mulle se uutinen, joka kertoo, että siellä on ammuttu laukauksia. Jos ei ole, what the fuck you're talking about? Ja tämä tietenkin on tämmöinen hauska, koska tämä rajakeissi on semmoinen, että siinä puhutaan paljon siitä, että se on Venäjän hybridioperaatio, mikä se varmasti onkin. Mutta tässä yhteydessä mä huomaan yhden toisen asian. Tosi moni ihminen on hypännyt suoraan tähän MV-lehtikieleen, eli tämä maahan tunkeutuja sana on tehnyt paluun, ja nyt se on tehnyt paluun high level politiikassa. Arvatkaa, mikä MV-lehti oli. Arvatkaa, kenen kukkarosta Ilja Janitskini toimi. Arvaa, kenen kukkarossa se on edelleen. Se, että käytätte matusanaa tuommoisessa yhteydessä, niin se kertoo siitä, että hei, Venäjän hybridioperaatio toimi. Toki siis mehän tiedetään, että Venäjän hybridioperaatio on toiminut. Ja tähän on tällaisia pieniä vinkkejä, mitä mä voin antaa, että jos haluaa niin kuin huomata, että missä sitä löytyy helposti, niin Venäjän propaganda on semmoinen jännä erityispiirre, että ne tykkää tehdä semmosia juttuja, joissa lietsotaan epäluuloa erinäköisiä hyväntekeväisyysjärjestöjä kohtaan. Eli siinä, missä joku, sanotaan trumpisti, niin se syöttää vasemmistoa ja keksii jonkun antifan tai tunnelisodat. Niin Venäjällä on semmoinen pitkä tapa siihen, että sen propagandassa hyökätään nimenomaan hyväntekeväisyysjärjestöjä vastaan. Ja sen takia me muistetaan, että MV-lehdellä oli iso beef SPR vastaan, sitä SPR:n lietsontaa, sitä oli vähän surullistakin seurata, koska se oli just se, että löydettiin yksi tai kaksi rahaerää, jotka on maksettu tätä kautta ja niistä menee tällaiseen, niin sitten se on heti silleen, että koko toiminta 100% alas. Ja me ollaan nähty myöhemminkin sitten, että esimerkiksi Amnesty ja nyt sitten nykyisen tilanteen kohdalla, niin Lääkärit ilman rajoja on ollut tällainen hyvin tärkeä tämmöinen kohde, johon on suunnattu tätä propagandaa. Ja kun me ruvetaan katsoa tätä, niin me ruvetaan yhtäkkiä tunnistamaan, että miksi näin on. Ja me tiedetään, mistä se johtuu. Ei se johdu siitä, että Venäjä rakastaa jotain Israelia tai jotain muuta tällaista, vaan se on se, että kun me mietitään rahoitusta, niin tällä hetkellä tosiaan erinäköisille tällaisille putteleille, niin se Ukrainan rahoittaminen on hyvin ikävä asia, ja ne vittuuntuu siitä, että tänne tuodaan meidän rahalle vastinetta. Eli näitä tankkeja, joita on ammuttu palasiksi Ukrainassa. Meillä on täällä nyt tällaisia. Mä oon silleen, että hei, ne on vastinetta rahalle. Hyvä. Hyvä, lähdetään sinne lisään ja saada enemmän noita. Totally worth it.
Ja ne ei tykkää siitä. Ja ne tietää sen, että tyypit pelaa niin sanotusti rajallisella budjetilla, tai ei välttämättä rajallisella budjetilla, mutta rajallisella budjetilla, joka on rajallinen siinä, että miten autetaan ulkomaita. Ja ne tietää, että esimerkiksi mitä lujemmin rahoitetaan Israeliin, niin sitä enemmän se on pois Ukrainan tukemisesta. Ja tavallaan se, että se on uusi ja muodikas, josta pitää olla niin kuin erimielinen, joka on oleellinen osa sitä niin sanottua kulttuurisotaa, ne tietää sen, että se on hyvä keino vähentää rahoitusta Ukrainasta. Ja me tiedetään se. Tämä on niin kuin mitään kauhean mega vaikeaa. Ja tässä tämä henki onkin vähän tietenkin semmoinen, että se on aika tehokasta ja se on vähän laittomankin tehokasta, koska no meillä on tämmöinen yhteiskunta, missä joku päivän byrokraatti saattaa vähän kilahdella. Tämä on myös tämmöinen, mitä mä en ole niin kuin ymmärtänyt. Eli mä saatan ymmärtää vielä sen, että sä oot tosi säikky paskahousu ja sit rajalle tulee 20 ihmistä polkupyörän kanssa, niin sit sä oot silleen, koska se on Venäjän hybridioperaatio, niin sitten siihen täytyy reagoida maksimaalisella säikykkymisellä. Mikä taas on siis semmoinen, että Venäjä saattaa provosoida erinäköisiä juttuja, vaan sen takia, että kun provosoituu, niin sitten se provosoituu on heikko ja kaaoksessa. Että tavallaan siinä se strategia todennäköisesti on se, että ne, jotka tässä yli pelästyy, niin ne pelaa suoraan Putinin pussiin, mutta niinhän ne on tietysti MV-lehden faneina tottuneet. Ja tässä mä niin kuin tavallaan vielä ymmärrän, että joku pelästyy tässä yli. Ja samalla tavalla mä vielä jossain määrin ymmärrän sen, että jos joku tyyppi on jotenkin semmoinen, että se ei ole vaikka kattanut John Oliveria tai jotain muuta vastaavaa, niin se ei ole oikein niin kuin perillä siitä, että miten esimerkiksi se Hamasin vallassaolo on. Eli jo siellä ollaan vaaleilla valittu. Niin kuin milloin? Mikä vuosi se oli? Kuinka monta prosenttia Palestiinan nykyisistä asukkaista oli siihen aikaan elossa, kun viimeksi äänestettiin? Tätä ne ei kerro sun. Tän herra Oliver kertoi. Mutta tavallaan tässä mä vielä niin kuin ymmärrän sen, että joku niin kuin silleen, että niitä käytetään ihmiskilpinä ja sit on niin kuin pakko ampua. Tämä on vähän semmoinen, että okei, että jos meillä on tämmöinen terroristi, joka teippaa itteensä vauvoja, niin sit joku poliisi naippaa ja tulee siihen silleen, että se käyttää noita vauvoja ihmiskilpinä. Ammutaan niiden vauvojen läpi, niin se ei ole välttämättä se ensimmäinen reaktio, mikä terveellä sniperilla on, tosin se on sniperi, joten niin kuin, niillä on vähän, ne on vähän pelottavia ihmisiä kaikki ne, jotka siihen hommaan pystyy, että niillä on joku tommonen psykologinen ongelma, joka on tehokas lähinnä tuossa yhdessä tehtävässä. Että ne on erittäin pelottava porukka. Mutta tosiaan mä vielä jotenkin kykenen ymmärtämään sen, että ammutaan niiden vauvojen läpi ja sitten mennään kotiin ja itketään, mutta byrokraatin reaktio on semmoinen, että joy! Mutta tämä tietysti on semmoinen, että me mietitään näitä kaikkia kysymyksiä, niin me tiedetään se, että ne kykenee elämään minkä tahansa määrän kuolemaa kanssa, koska ne on vääriä ihmisiä ja muita. Ja senhän takia tässä täytyy muistaa se, että kun meillä on nyt tämä tämmöinen tilanne, jossa mulla meinaa loppua sanat, eli me puhutaan tästä persulaisten terrorikuplimisesta. Niin sieltä tullut niitä lausuntoja niistä yksityisajattelijoista. Ja me ruvetaan miettimään, että minkä takia nämä reaktiot on näin laimeita tähän, kun me tiedetään se, että kun aikaisemmin on ollut pientäkin uhkaa, jossa tekijät on maahanmuuttajia. Niin me tiedetään, miten voimakkaasti niihin on reagoitu. Ja se syy on se, että se on ajateltu, että tämä uhkaa tavallisia Suomen kansalaisia, kun taas sitten tuommoinen akselerationismi, niin sehän osuu vaan niihin vassareihin. Ja mehän tiedetään, miten näiden ihmisten silmissä vassareita on ok kohdella. Me katsotaan, miten niiden mielestä kevyestä rikkeestä on oikein rangaista. Ne kaikki ne fantasiat siitä, että miten elokapinallisten päälle on ilo ajaa junalla. Me ollaan nähty ne kaikki. Me tiedetään, miten se meininki menee. Nämä nauttis siitä. Se on tavallaan just se, että ne voi puhua yksityisajattelusta. Mutta tietysti sehän on tämmöinen lietsomisoperaatio, joka on stokastista väkivaltaa. Mikä on siis se on ihan sama itse asiassa niin kuin rakenteellisesti, että jos sä niin kuin ymmärrät, että miten joku Venäjän propaganda saattaa hybridioperaatiolla lietsoa jotain yksittäisiä ihmisiä tekemään kamalia asioita, ja se voi alkaa siitä, että ne heiluttaa lippua ja huutaa lauseita, jonka yksi tulkintaviitekehys on kansan tuhontaminen.
niin sä ymmärrät tavallaan sen silloin, että miten stokastinen terrorismi toimii, joten sun täytyy ymmärtää se myöskin persuleitten kohdalla. Ja tässä tietysti, niin mä en voi sanoa mitään muuta kuin, että entä jos 6000 persuterroristia olisi jäänyt kiinni iskuista? Pakko reagoida nyt ihan täysillä tähän 1, 2 ja 7. Näin se asia hoidetaan järjellisesti, jos siis noudatetaan persulogiikkaa, mitä toivon mukaan emme noudata. Ja mehän tiedetään ihan tasan tarkkaan se, että miten vaikka persut sanoo, että he tietää faktat ja logiikat, koska he osaa ymmärtää jotain tilastollisia yliedustuksia käsittelemättä edes sitä, että mitkä muuttujat aikaansaaneet erot niissä tilastoissa, niin siellä ei ole huomioitu ihmisten ikiä, esimerkiksi ikäjakaumaa, miten se vaikuttaa rikollisuuteen ja muuta tällaista helppoa. Niin, jos ne olisi niin faktojen ystäviä, niin kuvitteletko, että niiden hallitus kieltäisi niitä asioita, jotka nimenomaan tutkii niitä niiden lempiaiheita, että maahanmuuton vaikutuksia, kun ruvetaan tutkimaan tieteellisesti, niin yhtäkkiä nämä ihmiset on silleen, ei saa tutkia. Miksi? Koska ne ihmiset itsekin tietää, että ne vihaa faktoja ja faktat ei ole niiden puolella. Ne valehtelee tarkoituksella. Ne tietää sen asian ihan täysin. Ihan samalla tavalla kuin Korhola tietää, että se puhuu paskaa, kun se on heittänyt tällaista spinnailua siitä, että miten jotkut ihmiset oikolinjalla ovat yrittäneet hakea jotain tohtorin tutkintoja. Silleen, mitä todisteita sillä oli antaa nothing? Miten tämä on mahdollista nykyisissä akateemisissa prosesseissa? Ei mitenkään. Me tiedetään, miten se tohtoriputki menee ja mitä ehtoja siinä on. Ja tavallaan, mistä sä löydät semmoisen tyypin, joka suostuisi vastaväittelijäksi tommoseen tilanteeseen ja näin edespäin. Nehän joutuu kuseen siitä itse henkilökohtaisesti. Koska niin kuin, jos korkea-arvoinen poliitikko lähtee kikkailemaan tommosia, niin kuvitteletko, että ne ei kiinnosta ihmisiä? Muistatteko, miten tapahtuu Huhtasaaren gradulle? Ei se kiinnostanut ketään ennen kuin sit, kun se sai poliittista valtaa. Siinä vaiheessa joku tsekkaa sen kyllä. Toki mä tiedän, että persuleilla on hyvin rajallinen kyky tehdä näitä tutkimuksia ja selvityksiä. Ja siinä mielessä vasemmistolaiset on turvassa. Ihan vain jotakin, että vastapuoli on kyvytöntä, mutta on sielläkin ilmeisesti pari ihmistä, jotka jopa jotain mahdollisesti ehkä melkein osaa. Ei noista niinku päästä pälkähästä Suomessa. Mutta nämä ihmiset on semmoisia, että niitä kiinnostaa propagointi ja valehtelu ja paskan puhuminen, joten niinku, yeah. Meillä on tässä tämmöinen suuri Korhola, joka selittää kanan silmien räjähtämisistä. Ja toinenhan, mitä se on väittänyt, on, että ilmastonmuutosteoriaa ei pysty millään tavalla falsifioimaan, mikä on tietenkin bullshittia, koska se koskee keskilämpötiloja ja muita tällaisia. Se on niin kuin ilmiselvästi väärä väite. Ja se yritti mudlata sitä silleen, että nykyisessä tilanteessa on mahdollisuus keksiä vaihtoehtoisia ad hoc-hypoteeseja, jotka mahtuvat samaan havaintoaineistoon. Which is not how falsification works. Me tiedetään, että Korhola tietää falsifiointiperiaatteen. Sulla on vittu tutkinto siitä aiheesta. It's not hard even. Elikkä kun se tekee tollasen helpon yksinkertaisen pikkumokan, niin se tekee sen siitä samasta syystä, kun se lietso sitä tarinaa niistä räjähtävistä kanansilmistä. Se ihminen on mennyt rehellisyyden tuolle puolelle. Koska se on siinä puolueessa ilmeisesti jonkinnäköinen helvetin vaatimus. Se on kriteeriattribuutti.